juma 15 senttiä. Ai sori, mä en nähnytkään, että sä oot siinä. Me ollaan tänään Lapuan Alatalkkari-areenalla Drift Madnessin Final Beatdown tapahtumassa ja mä ajattelin jälleen kerran pyytää, että tuu mun mukaan. Mennään kattoo vähän, minkälainen meininki ja minkälaista kalustoa täällä on tänään varikolla. Ja käydään läpi samalla myös meidän tämän kauden yhteistyökumppaneita. Tuu mun mukaan. No niin, ensimmäisenä yhteistyökumppani, kuka meillä on täällä tapahtumissa tällä kaudella ollut, niin on käsittääkseni Porista. Harjavallasta. Harjavallasta, melkein Porista, niin kuin meidän päällepäsmäri Joona Salmikin on. Nakki Keisari, kerro tarkemmin, minkälaista hommaa, kuka olet ja sitä rataa. Joo, Harjavallasta ollaan lähdetty ja kierretty jonkun verran näitä autotapahtumia ja Drift Madnessin kanssa pitkä taival takana ja ollaan pyttipannuun lähdetty tekemään tänne kansalle ja lähdetty sille linjalle, että annos on riittävä ja maku on kohdillaan ja hinta on sopiva. Elikkä Madnessille kun lähtee, niin tietää, että saa hyvää ruokaa alusta loppuun saakka ja sillä linjalla on pysytty. Joo, ja ainakin omalta kohdalta voin sanoa, että vaikka sanotaan mielipiteeni ei välttämättä ole täysin puolueeton, mutta se on. Nakki Keisarilla on ehdottomasti paras pyttipannu, mitä olen ikinä syönyt, ja kuten kuvasta näkyy, olen niitä useita elämäni varrella syönyt. Eli aina jos jossain näkyy Nakki Keisarin koju, niin ja varsinkin täällä meidän tapahtumassa, tulkaa ehdottomasti syömään vähintään pyttipannu. Kiitos teille ja hyvää päivän jatkoa. Kiitoksia. Morjesta Kati. Otetaan, viime vuonna oli vähän nihkeät vastaukset, nyt otetaan tänä vuonna uudestaan. Kuka olet, mistä tulet, mitä teet ja miksi? Hyvösen Kati Porista. Ja järjestyksen valvonta on täällä. Ja ensiapu myöskin. Ja mikä firma? Resksek Oy. No, ihan yhtä hyvät vastaukset kuin viime vuonnakin, niin kiitos. No niin, ja tältä meiltä löytyykin Resksekin Jarno Ahosmäki. Kerro vähän, että mikä teidän tehtävä meidän tapahtumissa on ollut ja ootteko tykännyt ja mitäs muuta teillä palveluita löytyy ja mistäpä? No joo, firma tulee Porin suunnalta, työntekijät siitä ympäristöstä ja täällä tehtävänä valvoo yleisön turvallisuutta, tapahtumaturvallisuutta ja hoitaa myöskin, mikäli tarve vaatii, niin ensiapua. Ja tapahtuma on mennyt erittäin hyvin ja olemme erittäin tyytyväisiä siitä, että tämä on hieno. Keli oli eilen hieman rapsakka, tänään paljon parempi. Ja hyvin on mennyt, ei voi olla kuin tyytyväinen. Ja firma hoitaa hirveästi tapahtumaturvallisuutta, järjestyksen valvontaa, ensiapua. Tehdään myöskin pelastussuunnitelmien tarvittaessa, annetaan muunkin näköistä konsultaatiota. Eli vähän tämmönen niin kuin järjestyksen ja yleisöturvallisuuden monialayritys. Kyllä, tapahtuman turvallisuuden monialayritys. Se on iskevä. Kyllä. Iskevä tiivistys. Joo. Ootteko päässyt raudottaa, hapettaa, pamputtaa? Ei. Me olemme erittäin tyytyväisiä siitä, että meidän täällä näissä tilaisuuksissa tarvitsee. Se on kyllä täällä ei ole tarvinnut, että driftin kanssa on hyvin leppoisaa. Kyllä, juuri näin, että se tekee tästä niin hienon, koska tää jengi tulee tänne viihtymään ja nauttimaan tästä. Ne on asialle vihkiytyneitä. Kyllä.
satunnaisia ylilyöntejä käy, mutta ei mitään vakavaa ei ole. Mutta rapata se roiskuu, sano Miljoona Sade. Kyllä, ja se ensimmäinen kerta aina odottaa sitä tulemista, kunnes se tulee. Kyllä. Kiitos, ei muuta kuin hyvää lopputapahtumaa. Kiitos, kiitos. Kiitos. No niin, täältä meillä löytyykin seuraava yhteistyökumppanimme, joka on jo useamman kauden ollut mukana Harjavallasta. Fix Story. Eli kerro vähän, minkälaista hommaa ja mitä teitä saa ja niin edespäin. Renkaita päätoimialana, autojen kiilotukset, vahaukset, sisäsiivoukset. Eipä paljon muuta. Ja mistä päin löytyy? Harjavalta, Sievarin teollisuusalue. No niin, kiitos. Makkaraperunat kaikilla mausteilla. Ei vaan. Täältä meillä löytyy Autereen Riku, eli Riku Autere. Oot lähtenyt meidän kauden päätökseen ja minkälaisella fiiliksellä ollaan oltu, onko auto toiminut ja muuta rataa? Ihan hyvällä fiiliksellä ja odotetaan, että rata kuivuu, niin päästään vaan koittaa näitä renkaita. Joo, kelihän on tänä viikonloppuna ollut viimeisen päälle hieno. Nythän täällä saattaa saada virheellisen kuvan viikonlopun kulussa, kun täällä paistaa aurinko niin, että häikii, mutta eilen tuli kyllä koko päivän lahjakkaasti vettä ja tässä tuli välillä hieman räntääkin. Eli täällä nyt vaan odotellaan lämpimässä linja-autossa, että rata kuivuu ja pistetään kenttään. Kyllä. Onko ollut muuten mukavaa? Oo, tosi jees. Hyvä. Ei muuta kuin päivänjatkoa ja hyviä vetoja. No niin. Ei tarvii laittaa, jos haluat. Tää ei oo niin nöpönuukaa. Niin, tää on madness. No kerros meille nyt sitten lyhyesti tai pitkästi tai valitsemallasi pituudella, kuka olet, mistä tulet, mitä teet, minkälainen auto ja onko ollut mukavaa ja saat höpistä. Joonas Aavoniemi Sievistä. Mitä muuta se nyt? Autolla tuommoinen BMW E30 M50 ja viime talvena käytännössä rakennettiin se kokonaan uudestaan. Nyt on toinen kausi. Viimeinen ajettiin SM Pro Kakosta pari kisaa ja tänään vuosi ajettiin kokonaan täyskausi sitä ja se käy rotaväyllä ajamassa. Joo, tää on yksi mun henkilökohtaisista lemppareista tää auto, koska mä tykkään noista M3-levikkeistä ja muutenkin toi väri on kaunis. Joo, tuo väri on kyllä hyvä. Erottuu joukosta. Ja poikkeuksellisesti hyvällä tavalla. Niin joo. Tiimissä 3 automaalaria, niin... Tiimissä 3 automaalaria, niin kyllähän se pitääkin näyttää hyvältä. Niin. Kyllä se on pakko tai sitten pitää vaihtaa alaa. Ja joku on tähän punaiseen väriin, kun kaikki on vähän niin kuin punaisia. No se on muuten totta, että on sitten koko tiimikalusto suurin piirtein samalla värimaailmalla. Oo. Onko jotain sosiaalisen median tunnuksia, joita haluaisit levittää suuren yleisön tietoisuuteen? YouTubessa ja Instagramissa on nivellä Katalodrifti. Siellä. Kyllä siellä. Eli Satalodrift. Kyllä. Onko ollut Madnessilla mukavaa? Toki kelihän nyt on ollut hieman haasteellinen, mutta... On ollut mukavaa, kun pääsee ajamaan. Niin. Pääsee ajamaan, niin hyvää reeniä. Joo. Vaikka on vähän huono keli, niin ihan hyvä. No siinä taas se hyvä puoli, että ei tarvitse rengasta, on tarvinnut hirveästi vaihdella. Joo. On saanut vaan tankata ja syöttää. Joo, polttoainetta on vaan mennyt. Niin. Eilenkin meni koko päivän samoilla renkailla. No niin, juu. Se huomattiin myös meitä meidän rengasmiehillä, että oli vähän semmonen päivystysvaihe siinä. Niin ja välillä jonoa tuolla, kun ei porukan tarvitse vaihtaa renkaata, niin ne voi Joo, kiittää kyllä, tuolla juu, kyllä. niin kauan. Se on, joo, kyllä.
Mutta mites meni SM-kausi? Tämä kausi. Oliko mitään kotiin kerrottavaa? 6. oli sarjapisteitä. Sehän on noin niinku ensikertalaisille täydellä sarjan ajajalle, niin sehän mun mielestä ei huono suoritus varsinkin kun Pro 2 kuskeja oli. Joo. Melkoinen liuta. Oli niin, tää oli meneekö monta. Joo, kyllä mun mielestä niinku tommonen top 10 sijoitus noin niinku lähes niinku kylmiltään, niin sehän on aivan hyvä. On. Noniin, ei muuta kuin loppupäiviä ja hyviä vetoja vielä, jos meinaatte vielä suorittaa. Kyllä, kiitos. Kiitos. Morjes! Morjes! Mitäs täällä tapahtuu? Täällä on pientä tukivarsiremonttia eilisen jäljiltä, että 4 asti oli ajoaikaa, niin toivotaan, että päästään vielä ajamaan. Oliko kyseessä ajovirhe vai jonkinlainen muu tekninen keskeytys? Vähän pihalle auto meni pitkäksi mutka, niin kävi vähän ulkona. No vähän vaan. Ei muuta kuin Kaikkemme yritetään. kyllä se kuuluu lajiin. Juuri näin. Kiitos. Ja takaisin helikopteriin. Terve! Kumpi teistä onko kumpikaan teistä kuljettaja? No, mä olen toinen niistä. Sä olet toinen niistä? No ei mitään. Sisällä on toinen. No ei se mitään. Kuka olet, mistä tulet, että sulla on rengas siinä ja onko ollut mukavaa? Miika Tuviala Kouvolasta. Kouvolasta. Kouvostoliitosta. Ähä? Kouvostoliitosta. Ei. Ei. Se on paha kouvolalaisille. No nyt menee vähän ylihiiliseen. Ei se mitään, jatketaan. On ollut ihan mukavaa. Ei. Ota ihan rennosti. Ei tarvi jännittää. Niin. Ihan kiva on ollut. On ollut Vähän kiva. toi sade ei oo niin mieleinen, mutta Ei se oo kenellekään. niin. No, auto on toiminut ja minkälaisella autolla täällä ollaan liikkeellä? E36, 325, ihan vakio. Lukkoperä Joo, kuitenkin kemppi. ja kemppiperä, se on se Joo, paras. kyllä. 100% lukko. Auto on ilmeisesti toiminut ja On. hyvä. Ei oo ollut mitään ongelmia. No se on, kun on vakio, niin kyllä se Niin. toimii. Onko mitään somekanavia tai mitään muuta, mitä haluaisit töräyttää ilmoille? No, on meidän Se. MT Motorsport, niin Mielenterveysmotorsport. MT. Joo. Instagrami löytyy. Instagram MT Motorsport, käykää katsomassa ja käykää seuraamassa. Kiitos sulle ja Kiitos. anteeksi. Ei mitään. Kuljettaja. Tässä. Siinä. No, paineratkaisut kesken. Vähän lisätään, kun rupeaa kuivamaan. No perhana sillä aikaa, kun jos ei tuo moottorin tyhjäkäynti niin hirveästi häiritse tätä meidän Aurioa, niin sulla on tämmönen Boskitti Nissani, niin kerro nyt kuka oot, mistä tuut ja kerro vähän autosta. Juntusen Niko Kuusamosta. Auto ostanut tälle vuotta. 4. päivä koko autolla. Onko tää Manen vanha? Tämä tuli Pietarsaaresta, mutta tämä oli melko lailla ajamaton auto, kun se tuli. Eli ilmeisesti ei ole, koska sillä autolla, mistä minä puhun, niin sillä on ajettu. Joo, ei tämä silloin ei ole sama peli. Kerro vähän, mitä löytyy pellin alta ja muutenkin. Emarin 8 ahettuna, 4 litran, 700 hevosvoimaa. 700? Joo. No perkaa hyvin. Hyvin perkaa. Onko toiminut? On ollut. Ei oikeastaan kyllä ole mitään koko viikonloppuna. Juu. No kerranhan sua keräiltiin tuolta. Joo, on sitä. No se oli kuljettaja, ei auto. Joo, kyllä se ei autovika ei ole, jos ei pysy viittojen välissä. Noniin. Onko jotain somea, mitä haluat kertoa tähän? Niin? No ei oikeastaan ei ole. Aloitteleva harrastelija vasta. Mysteerimies. Kyllä.
Toivottavasti sua nähdään lisää. No niin, ei mitään. Muuta kuin tapahtuma jatkuu. Selvä, kiitos. Kiitos. Täältä meillä löytyykin tapahtumana varavirtalähde dieselgeneraattori. Miten teillä on tapahtuma mennyt? Kiitos. No niin, KSL Motor Ort Drift Team ja täältä saadaan kuljettaja esille. Niin. Terve! Kerros lyhyesti tai pitkästi tai valitsemallasi kaavalla, kuka olet, mistä tulet, mitä teet, minkälainen auto. Täällä on koira! Koivusen Lauri, Pyhämaasta, Nissani. Instagramissa tunnetaan nimen Luisumestari 21. Kyllä, sanotaanko, että kun nimimerkkiä on valittu, niin itseluottamusta ei ole puuttunut. Ei oo. Ja tämä kyseinen autohan on aikaisemmin tunnettu hellittelynimellä Kaalimato. Kyllä. En tiedä, onko sitä sinulle koskaan kerrottu, mutta Ei. nyt on. On, aika imarteleva. Joo, enäähän se ei ole. Ja niin kuin sanoin jo siellä sosiaalisen median puolella, niin massiiviset bonuspisteet siitä, että poltit sen helvetin etupuskurin. Joo, siitä löytyi vielä yksi palanen tallista, sekin poltit. No niin, hyvä. Se on sellainen kulttuuriteko, että se pitää tuhota. Kyllä. Itäs koko vanha korisarja poltettiin. No niin, no tämähän on, niin kuin mä olen jo kertaalleen sanotaan vielä uudestaan ihan näin niin kuin videomuodossakin, niin tuo on erittäin niin kuin perussiistin näköinen auto. Nyt se on hyvä. Joo, siinä oli vähän semmoista 2000-luvun alun showcar-korisarjaa, joka ei ihan istunut siihen Se oli kyseiseen ehkä semmonen autoon. hurjapäät ykkönen. Se oli vähän semmonen Fast and Too Furious, kyllä. Kyllä se nytkin kaipasi jotain teippejä kylkeen enemmän. Niin, ilmeisesti sponsoriteippejä. No sitäkin. Niin, ottakaa. Ja oma tiimi mukaan. Niin, totta kai. Tiimin logot pitää saada. Kyllä. Mitäs mitä oot tykännyt Männesseistä? Aina ne on mukavia. Ainahan ne on mukavia. Kelihän on ollut mitä on, mutta... Ei oo mennyt renkaita, bensaa on sen kerästä. Nimenomaan. Mä oon samalla renkailla koko viikonlopun. Joo, tää muullakin varikoilla on sanottu ihan vastaavaa, että ei oo paljon tarvinnut muuta kuin tankat. Niin, ajettiin Jurvan viikonloppukin tolla samalla. Niin aivan. Kisat vetämässä. Niin aivan juu. No niin. No mut hei, ei vaan hyvää tapahtuman jatkoa ja muuta kuin vetoja. Kiitos. Me vedetään viimeiset bensat tossa. Se on oikein. No niin! Mitä tapahtui? Ei siis... Käännetään näin päin, kun täällä on kamera. Mitä tässä tapahtui? Siis ei mitään hajua. Autossa on pakko olla jotain vikaa, koska kuskissa ei yleensä ole mitään vikaa. Todellakin näin. Mutta etkä tähän olette Mayhemin porukkaa. Teillä oli kuulemma eilen ihan railakkaat illanvetot myös meidän Grevin kanssa. Kyllä. Joo, kyllähän meillä oli siellä semmonen pieni diskojytä-setti sitten vielä saunalla. Ja ei siinä, aikaisin aamulla sitten herättiin ja käytiin ampulalla ja tänne tultiin virkeinä. Ja mitä tää on? Taas ajetaan. Kyllä. Never stop the madness. Kertokaa vähän teidän kalustosta ja somesta ja mitä ikinä. Aloitellaan vaikka tästä meidän hienommasta punaisesta autosta. Niin tämähän on tämmönen Vapari V8 M60 V40 viinamoottori, aivan maamoottori. Et tossa ajetaan 2 tonnin kierroksia vakkari päällä. Että 4-vaihteella saa yrittää kuivalla, että kyllä se märkä on. Märkä rata on hyvä tälle autolle, mutta kuivalle pitää vähän olla lisää tehiä. Lisää tehiä. No ahdinhan määrää yleensä tahdin. On, ja siihen on ahdi hankittu ja enää pitäisi saada sit innokkaita rakentajia, että jos siellä on sellaista henkilöstöä, joka haluaa rakentaa tällaisin, tervetuloa. Ja mistä päin Suomea? Keski-Suomesta. Keski-Suomi. Se on aika laaja alue se Keski-Suomikin. On, ei siis autolla pääsee ja siis julkisella liikenteelläkin pääsee ihan. Kyllä. Ei se oo kun sen kun vaan lähtee ja tulee rakentaa. Mä yritän tässä nyt kysyä, että mistä päin te olette? Jyväskylästä. Kiitos. Jos Jyväskylän alueelta löytyy innokkaita rasvareita, jotka haluaa tulla rakentamaan ahdettua V8-moottoria, niin... Mayhem Drift Crew Official. Mayhem Drift Crew _official, niin sieltä löytyy. No mikäs tää teidän toinen kalusto on? Tää on sit tämmönen E36 M52 B28 alumiinimoottori. Juuri vaihdettu semmosesta jotain ajetusta 7-sarjalaisesta Bemarista. Edellinen meni viime viikonloppuna. Tämä on kestänyt tähän asti. Eli ihan hyvin. Ja ei mitään. 328 kupee alun perin ja nyt se on tämmönen. On se kupee edelleenkin. Ja upee. Niin. Upee, kupee, kapee, nopee. Paljonko on tehiä? 432 heppaa ja 530 newtonia. Kyllähän se johonkin asti riittää, mutta onko tarkoitus ottaa lisää tehiä? En tiedä, ei ainakaan vielä.
siellä on vähän perävälityksen kanssa pelattu niinku pikkusen parempaa, että ei ole niitä Pemarin pitkiä väliä enää siellä. Niin ja onhan täällä kuitenkin jo viikko ajettu tällä moottorilla tai ainakin puolitoista päivää, niin kyllähän se luulisi jo kaipaavan vähän lisää tehiä. Niin, no siis periaatteessa sama setuppihan se on mikä on ollut viimeiset 2 vuotta, mutta katsotaan talvella lisää sitten. Budjetti määrää sen, että jos on Jyväskylän alueella rahakkaita miehiä, niin voi tulla tarjoamaan myös sitä sitten, että... Nimenomaan miehiä, että ei naisia. Kyllä naisetkin käy ja muun sukupuolisia. Sukupuolella ei väliä, kunhan on rahea, että saadaan tehiä. Niin. Rahe on tehi. Rahe on tehi. Siinä on muuten tarra idea. Älkää kopio. Se oli minun. Hei, kiitos teille ja hyvää tapahtuman jatkoa muuta kuin vetoja. Kiitos, oli sitä samaa. Kiitos. Ai moi, mä en nähnytkään, että sä oot siinä. Me ollaan tänään Lapuan Alatalkkari-areenalla. Ai moi, mä en nähnytkään, että sä oot siinä. Me ollaan tänään Lapuan Alatalkkari-areenalla.